Mennään! Päälle vaan, Julius! Noa, anna mennä, Noa! Haasta vaan! Jatka, Noa, jatka! Hiitä! Hyvä, jätkät! Mä niksuu! Älä puuttu! Nopea oma paikka, oma pelaaja! Onni! Dani, kontrolli! Julius, ketä pidät? Mennään! Täysin, niksu! Ei tuu, ei tuu! Jatka vaan! Noa! Vielä! Hei! Jatka, Noa! Hyvä, Noa! Onni, ota, niksu! Onni pelattavaksi! Onni, Niikke, kato kenttä! Mä Niikke, pidä! Mä yritin! Puto, Onni, puto! Niksu, selkeemmin vaan ohitus! Tääni keskemmälle. Niikke, tää on Niiken laita. Ja voita sinne! Voita! Niikke, kato kenttä! Rauha! Ressi! Rauhassa! Ei oo ketään tulossa! Huutavaa! Onni, kontrolli 1! Vielä Ahtos! Vielä Niikke! Järjekö vielä Ahtos! Niikke siihen! Pelaa! Kaitsi. Niikke! Nopeemmin reagoi! Dani ylemmäs, anna reke antaa! Ahtos, anna reke antaa! Niikke, levit! Ei ylöspäin liikaa, leveäkseen! Missä reke on? Tuo! Eteenpäin, Niikke, kato omat! Loistava! Loistava, Niklas! Niksu, eteenpäin vaan! Ristä siä! Jes, ja nyt eteenpäin! Mä Niksu, meidän op! Näin päivän hienoin tota... Niikke tai Aatos! Jäässä Niikke boksiin! Pelin avaaminen, kun otettiin ihan rauhassa vaan. Ei se vaikeampaa. Rekkakin vaan itse luo sitä palloa. Aatos maltti! Päältä väliin vaan! Ja niin haetaan skup! Vie vaan alas, tipu! Putoo! Jätä pallo ja putoo! Daniel! Tipu jo! Nopeet askeleet alaspäin, sit huilaa! Aatos, se on sun! Siihen! Kato Aatos kenttä! Jee, sieno! Hyvä Julius, sieno liike! Rässä vaan, Jonni! Siitä pysyy ylhäällä! Oli Ylöjärvellä pääsi tosi hyvin. Vähän niin. Oli vähän pienempi kenttä. Dani! Hyvä just näin, Niksu hienosti nähty. Dani vasen vähän, katot sen 2-2, saat molemmat kontrolliin. Jes! Hyvä Niikke, mennään! Niksu täysi! Hyvä Onni! Hyvä Onni! Ja vaan! Onni, tullaan! Hyvä Dani, Onni, täysi! Onni, sä oot myöhäs. Tänis on sun. Pyri ristää sinne! Ei mitään, käypä heti vaan. Seuraava tilanne! Tänni käänny! Aatos, Noa, Niikke! Anna olla paitio! Rekke, käsi vaan sinne. Aatos, sieltä kumminkin reunas on. Mä käsi vaan, Rekka! Rekke vielä! Kato Niksu! Loistava rekka! Eva Onni, mukaan! Eteenpäin selkeästi, jos pääsee! Jes! Vauhtii vaan! Niksu pelaa!
Kovempaa Nikke, kovempaa, voita! Iksu! Hyvä Aattos! Hienoo! Joo, kato pelaaja! Kaikki on sama. Alaspäin, alaspäin! Pela. Jatketaan. Julius! Sininen havaino, jos joku juoksee pallossa jo, löydä oma pelaaja. Ei kaikki sama pallo perää. Ei isoja ratkaisuja nytte! Jes! Jatka Noa! Oliko ihan niin huono säkääkin, tuossa pomppi on parissa hyökkäyksessä, että huhhuh. Tulee vaan vaikea peli. Sinne vaan palloa päätä väliin! Uutta vaan! Tää sininen, seuraava sisään vaan! Aatos! Ei! Se on sun pelaaja! Vielä! Hyvä jätkät! Ai pallo! Liima juoste! Liima juoksi! Noa! Älä tuu liikaa nyt tänne ahtaaseen! Muista mistä se maali tehdään näissä! Sieltä se tehdään! Ei voi olla! Niin pirun ahdas nyt tää. Mä Dani! Sinne vaan vielä! Mä Noa! Ja vaan Noa voit alaspäin! Onni! Sä et voi pitää reagoida nopeammin! Voita! Ohi vaan! Huomaaks vaihtopelaajat, että nyt pimputellaan liikaa, niin tulee tosi ahdas nopea. Pitää saada nopeammin isommat ratkaisut, pallo isommin liikkeelle. Nikke kroppaa käyttöön puolustaessa nyt, ne on liikaa jalan ojennusta, me kunnolla kylkee. Pyri riistämään se pallo vaan. Mennään! Anna paine! Niksu, anna paine! Nopeampaa lähelle! Joo, ei! Anna mennä Noa vaan! Nyt vauhti. Vielä Onni! Siedä! Niksu oli vaitsemassa. Noa! Anna mennä vaan, jos tulee paikka! Ja nopeasti pelaajat, sininen ja pelaajat, saadaan riistettyä ylhäällä. Jees ja iske! Hyvä jätkät!
Oi, loistavaa! Laidaas, kuiva Niksu! Nikke! Niksu! Niksu, tipu pohjalle! Hyvä, hieno! Julius kapissalla nopeesti. Nyt tehdään pojat! Onni! Ei kaikki samaa palloa. Myös jossain on muita vapaita. Onni! Pitää paikka täällä. Kolme tuolla. Ei voi mennä kaikki viimeksi. Heti pallo alle! Onni, nosta. Ei Niksu ja Aatos nosta, ei pallo. Niksu, pyydä. Dani, nosta siihen väliin, jos tippuu. Hyvä. Nosta Niksu, nosta jalalla. Nosta vaan, vielä. Diekino. Tää oli. Sitten mennään Onni. Hyvä. Kato Dani. Varo. Ees, mennä vaan leivi. Kato. Ai. Ajatus. Viima haastavaa. Nopeemmin liikkeelle! Nopeasti liikkeelle! Liikuta! Nopeemmin sininen liikkeelle! Näin! Yes! Kunnan syöttö Niksu! Tu! Loistavaa Atos! Tuomari, joo. Oli hyvä yritys se. Tuli sopivasti just tonne. Ei se. Varoppu on pau, tippu! No ei kävele! Viima! Tarvitsi vielä pallo. Vielä. Väniksu! Sit sininen nopeasti merkka nopea vaan! Onni ketä pidät, Leivi ketä pidät! Vaatos eteenpäin! Vaatos! Vielä vaan kun meinasit. Väreki! Maltti sininen! Käydä tekee! Eteenpäin Noa! Jedasku vielä! Jedasku! Hyvä Aatos, hyvä päätös! Nopeemmin Noa liikkeelle! Nyt Onni siihen jää! Tuonni vielä, tuu vielä, duuni vielä! Voita Niksu. Onni alemmas. Meinon suojaa. Pelaa! Mene, Onni, tuu vaihtoon. Tärkeitä juoksu. Ossi kontrolliin, yksi vastustaja heitti. Yksi pelaaja kontrolliin, Leevi yksi kontrolliin. Jees, hyvä päätös Leevi. Ja siinä riistetään, loistava dasku! Pelaa! Liima hereillä! Ihan kalta päät maassa. Hyvä Leevi, anna mennään! Kato ossi kenttää! Liima eteenpäin! Liikkeelle! Vielä vaan, riistä siinä! Älä väistä! Hyvä Daniel! Sininen putoo! Omat kiinni! Ei mitään! Vaihda liimankaan paikka, liimatu tänne laita, ossi me hyökkää! Liima tänne laita! Dasku, ota yksi kontrolli siitä! Yes! Hyvä Dasku! Noa alemmas! Hyvä Noa, vielä vaan! Loistava Noa! Vauhtii vaan! Kato, mitä sanoo. Anna vaan jo. Mennään. Liima pelattavaksi. Varo selkä! Ossi! Juoksuaskelia pitää ottaa alaspäin. Yksi kontrolliin sieltä.
Leevi, kumpi on vaarallisempi, se siellä vai tää tässä? Missä päin pallo on? Hyvä valinta on. Tää pitää mieluummin ottaa nytten pois tästä. Te ei ole välttämättä tarvii ihan käsi kädessä mennä. Tiedostat, että se on tässä näin. Jos se pallo tulee, niin me taistelen siihen nyt. Liima liian pehmeä koko ajan. Ei riitä. No levitä Aatos. Levitä. Reke iso, ne iso. Anna vaan. Vie vaan liima, sinne vaan. Mene vaan, Ossi, kato liima. Jes, mene eteenpäin, älä pysähdy. Tuomari käsi naamaa. Oli. Tuomari! Asu. Ei mata jo. Tää laita, me puolustaa. Sinne levi. Peitä, ei tuu. Ei tuu välissä siihen, ei tuu ohi. Loistava Niklas. Hyvä taistelu. Hyvä Niksu. Jees. Nyt noa, voita noa. Sit eteenpäin. Levi sinne paine vaan. Vielä, mennään Aatos. Hyvä Aatos, Dani jää vähän. Jaloin. Sitä voi viheltä, kun kolahtaa kovaa. Dani keskelle. Jalkoja sininen vie, vie jaksaa, jokainen pistää pykälän lisää! Merkkaa! Ossi syöttö pois! Kove palalle! Ei tuu Nikke. Hyvä Nikke. Heitä vaan. Levi menee jo. Laitaa. Valkoinen muistaa. Tässä on valmis tekee. Juhkis vähän. Me vaan Levi. Jatka Levi. Hyvä Nikke, jatkaa. Dani ei molemmat! Mennään! Onko tilaa leuassa, Nikke? Onko reunassa tilaa? Vie vaan, Ossi! Vasta vaan! Hyvä, Ossi! Vie vaan, Ossi! Jatka! Ei tuu Nikke laidasta, Nikke! Kato, Pere. Hyvä peli. Ossi, pidä Ossi. Hyvä, kato Leevi! Vielä, Ossi, vielä! Me vaan, niin nähdään! Tullaan tänne.
alaspäin sitten. Ja Niksu saat. Aatos ykkönen. Reke. Käsiin. Missä tyhjää? Missä on reke tyhjää? Onni saa syökkää. Saa syökkää. Mitkä tulee? Ole täältä. No anna mennä on. Hieno Reci. Pitkää vielä no. Jatka no. Mennään jatkoon. Ai. Siinä hyvä Nikke, peitä se keskusta samalla, se syöttää siepäin tiskeen sinne myös. Ja voita! Vää sininen! Vielä! Perä! Mitä siellä? Ratkaisu, kun jalka vapaa! Vielä Noa, vielä paikalle! Lauri Nikke! Hyvä onni! Pallo meille! Älä päästä ulos! Hyvä Hatos! Löydä Julius Oma! Julius Omille! Nikke alaspäin selusta, seuraa. Hyvä, kato Omar. Jees, mennään. Nikke, älä äänkee sinne ahtaaseen. Tätä tyhjää kaistaa ylöspäin. Sitten kun on vastustajalla, niin sinne keskikaistalle enemmän. Nikke lähemmäs tuki. Hop. Pelaa lyhyen Nikke nyt. Tuki, hyvä, just näin. Jees, hyvä peli sininen. Hyvä onni, eka tatsi, jees, loistavaa. Jatka vielä, ei tuu Julius. Tulee liian pehmeästi sininen. Pyri riistää. Pitää mennä tiukemmin kiinni. Tää on niin vielä voitava. Hyvä Noa, just näin. Vielä vaan Nikke siihen. Älä päästä kääntyä. Haasta onni vaan! Vaan onni! Kato kenttä rauhassa. Mennään onni! Nosta Niksu vähän, jos se tulee tähän näin, niin saa se katko siinä. Ei liikaa. Varot tulee lujaa! Mennään jatkoa! Oho. Hei! Dani! Noa! Julius! Tällä näin. Tää tuntuu tänne. Atte, osa toppari. Tällä
Vänova, hieno veto oli. Se jatkuu. Liima, nyt hereille. Mennään Liima, täysin. Älä päästä ohi, älä päästä ohi Liima, töitä. Älä päästä Liima ohi, älä päästä ohi. Mennään niin, Noa, Noa! Mikä seuraa selustaa? Tämä yritys putoaa! Dani ei ole aikaa jäädä! Mä Dani, just näin! Mennään Liima! Me vaan Liima, me vaan, anna pressi vaan! Älä päästä ohi, älä päästä ohi! Tää on niin hyvin katsottu! Jaksa sininen vielä, jaksa kontrolli nyt jokaiselle! Vanoa ei tuu ohi! Vanoa jatkaa, jatka Noa, jatka! Noa, jatka! Anna mennä Liima! Kato Onni! Pallo haltuu vaan Liima! Vie Liima! Vie! Vie! Tule alaspäin! Tuu, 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 tuu! Nopeesti tulla, tulla Liima! Alaspäin! Hyvä Noa! Joo, hyvä Noa! Ja merkka! Noniin, hyvä. Onni luo vaara! Väliima. Pelaa Niksu. Hyvä. Palla. Jäli Liima. Älä lisää kyllä. Hyvä Nikke, mennään, mennään! Uskallu sitä Nikke vaan kun paina, uskalla, uskalla! Hyvä Liima, tärkeä! Tansku ei liikaa nyt sinne, tasapainota enemmän. Tansku ei liikaa sinne ahtaaseen. Liima vielä, ei tuohi, ei tuohi. Hyvä Liima vielä. Anna vaan brassi Onni. Anna Onni brassi! Vielä Onni! Hyvä yritys Onni! Hyvä Onni! Liima, älä putoo! Onni, älä putoo! Mene Onni! Onni! Keskeltäkin! Vielä Onni siihen! Ei millään! Onni ei saa tänään, vaikka se olisi tuolla maalissa jo puoliksi. Uskotteko? Pallo olisi tuossa jo puoleksi viivan päällä maalla. Keskeltä Nikke, kato vähän keskustaa kanssa. Ei käy säkään, ei käy säkään. Nyt naulaa se peli siihen. Ei, nyt, nyt! Missä Onni vaan, vielä menee! Ennen vaan Dani, pidä kentällä! Tippu! Nikke kontrolli! Tansku kontrolli, yksi heti siinä, ristetään siinä! Liima kontrollin yksi. Näin. Hyvä Niklas. Hyvä Onni! Menihän se. Se seitsemän meren botaanipotku. Onni! Onni! Puto Aatoksen kaa. Puto Aatoksen kaa. Puto Aatoksen kaa. Teeti kärke. Onni! Tippuko apina selästään? Ymmärtänyt. Liima töitä! Nosta Nikke sen, nosta, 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 nosta! Älä päästä ohi, älä päästä ohi, älä päästä ohi. Jee, näin. Mennään, mennään. Hyvä Nikke, jatko! Toinen! Hyvä Nikke, loistaa! Oi, lähellä, hyvä Nikke! Saatiin kulma! Sattu liikaa, no tee se tuorotella, tee vuorotella. Hyvä, että sinulla on omia alueita.
Menoa! Siihen! Aatos, tyhjä tila, tyhjä tila! Vaatos! Vaatos! Putoon! Heti oma! Kontrolli sininen! Yes! Menoa! Vauhtii vaan! Nikke tai Leevi, vähän vaaraa enemmän tänne tyhjälle puoliskolle. Vie vaan, kato Dani keskusta. Älä päästä ohi. Mä dansku vielä. Mä Dani. Loistava Daniel, mennään. Pallo mukaan vaan. Mä Nikke. Ohohoi. Nätti. Kaiva meille, Nikke! Hyi, että on kyllä! Hei! Vädasku! Lös vaan, Nikke, jatkas pystyy! Nikke, sattuko? Joku kerta voisi jäädä tuonne kentälle, se tulee liian helpolla. Liima! Eli ei ollut muuten tarkoitus ottaa. Ei ollut. Antaa mennä, kun on flow. Joo, tuli vähän virtaa tosta. Nosta Nikke taas, nosta siihen. Siihen. Kato Nikke, ettei tuu. Jes, nyt kato, ettei tuu laidasta, Hyvä Nikke vielä. Hyvä yli. Ei tuu, se on ykkönen yli. Onni. Ota onni vielä, jää keskusta. Vaatos, loistava meille jäi. Vaatos. Hyvä dansku! Kerkeleeni! Hyvä Leevi! Jatka vaan! Hyvä Noa! Kato missä tilaa! Missä tilaa? Tulikaan. Ei vitsi. Jätä putoa autoa! Noa! Tuu! Tuu alaspäin vaan! Hyvä Noa! Loistavaa! Hölkäte! Hyvä Reke! Hieno peli! Hieno! Parempi kuin mitä ohi oli. Ohi oli kyllä ihan paska. Okei! Ho! Ja vaan, voita! Noomi hakee! Ossi! Jos on kärki, niin vähän tonne mieluiten nytte! Jätä Nikelle tänne! Ei tuu siitä! Hyvä! Kato! Anna mennä Ossi! Pallo vaan! Tee Leevi vaikeeks! Ei tuu! Dani vaikeeks! Jatka Leevi, pyri ristää! Leevi syöttä pois! Lähde vaan! Jees, mennään Ossi! Älä hypi! Hyvä yritys Ossi! Ei tuu Nikke! Jees, vie vaan! Hyvä Nikke, loistava duuni! Se vedä hetki happea, vedä happea hetki! Auta Noa vaan, juoksu Noa! Ei tuu Noa! Ai. Ihan tolpan juuresta. Keskellä vaan, ei mitään rekki. Ei oo, tuomari viheltää Aato sitten. 15 minuuttia on vielä. No, mitä sattuu? Nyt te veitä sitten liimanneet pohjalla. Pystytkö pelaamaan? Täällä on reunassa. Ei nyt! Peliä! Reke, ota helpolla vaan!
Rauha Retsi, helpolla. Retsi, kato missä on tila. Missä on tila nyt? Onko nyt tuo? Kato nolla. Pelaavaa, pelaavaa. Jatka Noova, älä pysähdy! Vitsi! Noa, älä pysähdy pallon kanssa, anna mennä vaan! Kiinni Noa, hiljaa ja kiinni! Jos se pelaa, siellä pitää juosta tokaista, sut jalkoihin sattuu, niin sitä kannattaa mennä. Tipu vaan! Meijano! Pelaa! Liikettä loppuun! Miksu alaspäin! Ossi alaspäin! Vie vaan Niksu, vie vaan! Ei tuohi Noa! Vekitään palloa tuon korvaan. Niksu, ei! Niksu! Ylöspäin vaan! Ossi, tipu keskelle. Levi ylöspäin. Sininen kontrolli siinä jokaiselle. Siinä keskellä. Dani, auta Aatos. Hyvä Dani. Jees. Hyvä Noa, käy tekee! Hyvä Noa! Loistava Noa! Just tään, älä pysähdy, anna mennä vaan! Alko. Haluatko mennä vai etsi? Ei. Älä mene paitsi jo! Tipu! Niksu prässää! Täysiä mennä sinne nyt! Ei tuu Niksu ohi! Ei tuu Niksu ulos sieltä, ei pääse! Jees, sinne vaan! Nyt! Jees! Hei, hyvä Noa, hyvä Levi, hyvä Niksu! Daniel! Ja keskelle! Tuilla! Hei! Täysiä Julius, se vaan. Täysiä mennään vielä sinne. Ei tuo, Ossi, ei tuo. Jees. Hyvä Niksu, hieno ohitus. Jees. Levi! Tuolaspäin, kun riittää virtaa! Tuu alaspäin! Hyvä Julius, loistavaa! Tärkeä Julius!